Tervetuloa webinaariin päivitetystä metsänhoidon FSC-standardista. Webinaari on jaettu 2 osaan. Tämä on tallenne osa 1. Tässä tallenteessa käsittelemme standardin periaatteet 1, periaate 2, periaate 3, periaate 4, periaate 5, periaate 7, periaate 8 ja periaate 10. Tässä webinaarissa käsittelemme päivitetyn metsänhoidon FSC-standardin keskeisiä sisältöjä. Itse standardin ja materiaaleja FSC-metsänhoidon tueksi löydätte osoitteesta fi.fsc.org. Tämän webinaarin teille tarjoaa vastuullisen metsänhoidon yhdistys, eli FSC Suomi. Mukavaa webinaaria! FSC:n tavoitteita toteutetaan standardien kautta. FSC kehittää ja hallinnoi standardeja ja niiden noudattamista valvovat riippumattomat kolmannet osapuolet, auditoijat. FSC-metsänhoidon standardit neuvottelevat jokaisen maan tai alueen standardityöryhmät, joissa on yhtäläinen edustus kustakin kamarista. Edellinen Suomen metsänhoidon FSC-standardi on julkaistu vuonna 2011. FSC-standardien päivitystarpeita tarkastellaan aina 5 vuoden päästä standardin julkaisusta ja standardin päivitysprosessi onkin aloitettu vuonna 2016. Suomen metsänhoidon FSC-standardi on valmistellut FSC Suomen hallituksen nimittämä komaritasapainoinen standardityöryhmä ja työn koordinoinnista on vastannut FSC Suomen toimisto. Lisäksi standardin päivitystyöhön on osallistunut teknisiä asiantuntijoita. Standardin kehitystyössä kansainväliset yleisindikaattorit IGIT, International Generic Indicators, on sopeutettu kansallisiin oloihin. Näin varmistetaan eri kansallisten standardien riittävä vastaavuus sekä toisaalta paikallinen relevanssi. Tässä listattuna organisaatiot, jotka ovat olleet edustettuina metsänhoidon FSC-standardin standardityöryhmässä. Suomen metsänhoidon FSC-standardi julkaistiin toukokuussa 2023. Standardi astui voimaan 1.8.2023, jonka jälkeen alkoi 12 kuukauden siirtymäaika, jolloin molemmat vanha sekä päivitetty standardi ovat voimassa. Siirtymäaika päättyy 1.8.2024, jolloin päivitetyn standardin mukaista auditoinnit on oltava tehtynä. Päivitetyssä metsänhoidon FSC-standardissa osa vaatimuksista on suhteutettu metsätalousyksikön koon mukaan. Tässä dialla on esitettynä metsätalousyksiköiden kokojen määritelmät. XS eli alle 20 hehtaarin metsätalousyksiköt. S Etelä-Suomessa 20-500 hehtaaria ja Pohjois-Suomessa 20-1000 hehtaaria. M Etelä-Suomessa 500-10 000 hehtaaria ja Pohjois-Suomessa 1000-10 000 hehtaaria. Ja L eli kaikki yli 10 000 hehtaarin metsätalousyksiköt. Aloitetaan periaatteiden läpikäyminen ensimmäisestä periaatteesta, joka käsittelee lakien noudattamista. Eli organisaation tulee noudattaa kaikkia sen toimialueella sovellettavia lakeja, asetuksia ja kansallisesti ratifioituja kansainvälisiä sopimuksia ja yleissopimuksia. Organisaation tulee olla lainvoimainen oikeussubjekti ja sillä tulee olla kiistaton omistus tai hallintaoikeus maihin, joilla FSC-metsänhoitoa harjoitetaan. Kiinteistöomistukset, laillisesti sitovat sopimukset, valtuutukset ja muut metsänhoito-oikeuden vahvistavat asiakirjat tulee dokumentoida. Organisaatiolla tulee olla ajantasainen kartta-aineisto näistä sertifioiduista alueista ja organisaation tulee toimia yhteistyössä viranomaisten kanssa. Jos siellä metsänhoitotoimenpiteissä tapahtuu vaikka lakirikkeitä, niin näistä tulee ilmoittaa välittömästi viranomaisille. Ja muista kuin lakirikkeistä ilmoitetaan sitten asian kuuluvalle taholle. Erilaiset kuulemiset, sidosryhmäkuulemiset on hyvin tyypillisiä FSC-metsänhoidossa. Ja jos standardi-indikaattorista vaatii, niin sitten järjestetään asianmukainen kuuleminen. Ja kiistatilanteessa sitten pyritään sopuun aina ensisijaisesti ei-oikeusteitse. Ja nämä kiistatilanteet tulee dokumentoida asianmukaisesti. Nämä suurilla L-kokoisilla organisaatioilla tai metsänomistajilla
tulee olla käytössä julkisesti saatavilla oleva kiistojen ratkaisumenettely, joka on kehitetty sitten kulttuurisesti soveltuvalla tavalla näiden vaikutuspiiriin kuuluvien sidosryhmien kanssa. Ja jokaisen sertifioidun organisaation tulee sitoutua FSC:n periaatteisiin ja kriteereihin ja tehdä julkisesti pyynnöstä saatavilla oleva lausunto. Lisäksi tämmöinen lausunto tulee tehdä korruption ja lahjonnan ehkäisystä. Muutama huomio sitten periaate ykköseen liittyen, eli laithan muuttuvat. Standardit voi olla voimassa hyvinkin pitkiä aikoja ja tällä ajalla esimerkiksi lait kokonaisuudessaan tai yksittäiset pykälät tai momentit saattaa muuttua, jolloin se, mikä siellä standardissa lukee, ei välttämättä pidä enää paikkaansa, mutta lain noudattaminen on kuitenkin aina ensisijaista. Ja jos kävisi sillä lailla, että standardin noudattaminen jostain syystä johtaisi lakirikkeeseen, niin tällöin sillä lailla on etusija. Ja metsänhoito ei saa haitata tapaoikeuksia ja yleisiä jokaisen oikeuksia. Esimerkiksi metsäautoteitä ei saa ilman perusteltua syytä puomittaa. Siirrytään standardin kakkosperiaatteeseen, joka käsittelee työntekijöiden oikeuksia ja työehtoja. Eli organisaation vastuussa siitä, että standardin vaatimukset työntekijöiden oikeuksista, työolosuhteista ja työehdoista täyttyvät, riippumatta organisaation metsänomistuksen koosta tai työntekijän työsopimuksen muodosta. Vaatimusten noudattamista on edellytettävä urakointisopimuksissa, joissa noudattamatta jättämisen seuraukset on myös kuvattu. Tämän kakkosperiaatteen kohdalla on tapahtunut rakenteellisia muutoksia, jos verrataan aiempaan standardiin. Tässä vanhassa standardissa osa näistä työntekijöiden oikeuksiin ja työehtoihin liittyvistä sisällöistä oli nelosperiaatteen alla, ja nyt nämä asiat on kootusti kakkosperiaatteen alla. Yksi keskeinen muutos tässä päivitetyssä metsänhoidon FSC-standardissa on kansainvälisen työjärjestö ILOn työelämän perusoikeuksien liittäminen standardiin. Suomessa työelämän perusoikeudet täyttyy monin paikoin lain pohjalta, mutta ei kuitenkaan ihan täysin. Eli nämä työelämän perusoikeudet on kaikkialla maailmassa samat, jolloin se paikallinen lainsäädäntö suhteutuu hieman eri tavoin näihin. Eli Suomessa laki kattaa huomattavan osan näistä työelämän perusoikeuksista, mutta ei kuitenkaan kokonaan. Ja jos esimerkiksi laissa laki muuten täyttää nämä standardin lausekkeet, mutta siinä ei ole esimerkiksi kirjaamisvelvollisuutta, joka standardissa on, niin tällöin asiat tulee dokumentoida asianmukaisesti. Sitten kun luette sitä standardia, niin siellä on tällaisia huomautuksia, jotka auttaa tämän standardin lausekkeiden täyttämisessä ja myös standardin lukemisessa. Eli tässä on esimerkkinä kuvakaappaus, joka käsittelee nuoria työntekijöitä. Eli tässä on nämä standardin indikaattorit ja siinä yläpuolella on huomautus siitä, että laki nuorista työntekijöistä 998/1993 sisältää keskeisen alaikäisiä työntekijöitä koskevan lainsäädännön. Ja näitä vastaavia huomautuksia on siellä ympäri standardin muutenkin. Tässä on eritelty tämän ILO 1998 julistuksen nämä työelämän perusoikeudet, eli lapsityövoiman poistaminen, pakkotyön poistaminen, syrjinnän poistaminen, yhdistymisvapaus ja kollektiivinen neuvotteluoikeus sekä työterveys ja turvallisuus. Ja tämän pohjalta tätä kakkosperiaatetta on rakennettu. Tässä on sitten eritelty näitä työnantajapuolen velvollisuuksia. Tässä ei kuitenkaan mainittu niitä kaikkia, joten kannattaa tutustua itse standardiin huolellisesti. Mutta organisaatio tulee noudattaa työlainsäädäntöä, työnantajia ja työntekijöitä koskevia sopimuksia sekä työehtosopimuksia. Ja työsopimus laaditaan kirjallisena. Lakihan ei aina kaikissa tilanteissa sitä vaadi, mutta standardi vaatii.
Työnantaja pitää kirjaa tehdyistä työtunneista ja kertyneistä lomista. Ulkomaista työvoimaa käytettäessä ennen sen työnteon aloittamista tulee työntekijöiden informoida heidän oikeuksistaan ja velvollisuuksistaan työntekijänä Suomessa. Ja siihen määrättyyn työhön tulee perehdyttää asianmukaisella tavalla. Pakkotyötä tai pakottamiseen rinnastettavia käytänteitä tai olosuhteita ei sallita, ja näitä voi olla esimerkiksi uhkailu, kiristys, palkanpidätykset, matkustusasiakirjojen takavarikointi, erilaiset ilmiannot. Ja sitten alaikäisiä työntekijöitä käytettäessä työntekijä ei saa häiritä opiskelua eikä vaarantaa tai haittaa nuoren työntekijän terveyttä. Eli tässä pitää ottaa huomioon esimerkiksi oppivelvollisuus, vaikka työntekijä siellä täysin omasta tahdosta olisikin. Hieman lisää näitä työnantajapuolen velvollisuuksia. Organisaation tulee huolehtia työntekijöiden riittävästä ja ajantasaisesta koulutuksesta. Eli työntekijöillä tulee olla riittävä pätevyys tähän määrättyyn työhön. Työntekijöiden tulee tuntea olennainen lainsäädäntö. Työntekijöiden tulee tuntea metsänhoidon FSC-standardi riittävällä tasolla, mukaan lukien standardin määrittämät ympäristöarvot ja kohteet sekä paikallisyhteisöjen ja alkuperäiskansojen oikeudet alueella. Organisaation tulee huolehtia työntekijöiden työturvallisuudesta ja terveydestä, tarjota tarvittavat henkilösuojaimet ja muut työturvallisuuden kannalta oleelliset tarvikkeet. Työntekijöiden tulee olla tietoisia työturvallisuusasioista. Organisaatio tulee olla suunnitelma yhdenvertaisuuden edistämiseksi tehtävistä toimenpiteistä, ja sukupuolten välillä ei tule olla perusteettomia palkkaeroja. Standardin periaate 3 koskee alkuperäiskansojen oikeuksia. Suomessa se koskee YK:n, EU:n ja Suomen valtion tunnistamaa alkuperäiskansaa saamelaisia. Periaate 3 kuuluu: organisaation tulee tunnistaa ja säilyttää voimassa alkuperäiskansojen lailliset oikeudet ja tapaoikeudet niiden maiden, alueiden ja resurssien omistajuuteen, käyttöön ja hallintaan, joita organisaation metsätaloustoimet koskevat. Periaate 3 pohjaa YK:n alkuperäiskansaoikeuteen eli alkuperäiskansojen oikeuksia koskevaan julistukseen vuodelta 2007 ja ILO:n yleissopimukseen numero 169. Alkuperäiskansaoikeudet tunnistetaan ja säilytetään voimassa kulttuurisesti soveltuvalla tavalla ja yhdessä alkuperäiskansojen kanssa. Näitä oikeuksia ovat oikeus veden, maan, metsän, luonnonvarojen ja ekosysteemipalvelujen käyttöön, joihin metsätalous voi vaikuttaa. Suomen kontekstissa käytännössä useimmiten on kyse poronhoidon riittävien edellytyksien eli laidunvarojen turvaamisesta. Velvoitteiden laajuus on suhteessa metsäomistuksen kokoon, eli valtiota koskevat hieman eri velvoitteet kuin M-L-kokoisia tai XS-S-kokoisia metsänomistajia. Tämä raja S- ja M-kokoisia välillä menee 1000 hehtaarissa Pohjois-Suomessa. Valtio ottaa alueella toteutettujen metsätalouden toimenpiteiden vaikutukset kumulatiivisesti huomioon. Tämä liitetään luonnonvarasuunnitteluprosesseihin ja myös muihin alueella tehtäviin viranomaistoimenpiteisiin. Valtio noudattaa niin sanottua FPIC-periaatetta, eli vapaata ja tietoon perustuvaa ennakkosuostumusta, englanniksi Free, Prior and Informed Consent. Standardissa on kuvattu tarkemmin valtiolta edellytetyn prosessin kulkua sekä FPIC-periaatteen mukaisia neuvotteluja. M- ja L-kokoiset metsäomistukset, eli yli 1000 hehtaarin omistukset, arvioivat metsätaloustoimien vaikutusta laidunvaroihin, eivät kumulatiivisesti tai niin laajasti kuin valtio, mutta arvioivat joka tapauksessa ja tarjoavat paliskunnille mahdollisuuden kertoa näkökantansa. Näkökannat otetaan huomioon ja kirjataan metsäsuunnitelmaan.
Nämä metsänomistajat tai organisaatiot, kuten standardikielellä sanotaan, tekevät alkuperäiskansojen kanssa FPIC-periaatteita noudattavan sopimuksen. Siinä kuvataan yhteistoimintamenettelyä, eli sitä, miten asioista neuvotellaan, kauanko sopimus kestää ja miten sen toteutumista seurataan. Tyypillisesti sopimuksessa lukee myös, mitä tärkeitä asioita täytyy säilyttää tai ottaa huomioon metsätaloudessa, eli esimerkiksi laidunalueita, poroaitoja, passomisalueita tai kulttuurisesti tärkeitä tai pyhiä paikkoja. Nämä siis myös kirjataan metsäsuunnitelmaan. Ja sopimusosapuolena tässä voi olla paliskunta, tai mikäli poronhoitoa harjoitetaan tokkakunnittain, niin tokkakunta. XS-S kokoisia eli alle 1000 hehtaarin metsäomistuksia koskevat seuraavat hieman suppeammat velvoitteet. Eli myös tässä tulee olla tietoinen alkuperäiskansaoikeuksista, joihin metsätalous merkittävästi vaikuttaa, ja tulee määritellä poronhoidon kannalta tärkeimmät kohteet, joihin metsätalous vaikuttaa. Näitä voi olla juuri nämä vasomisalueet tai poroaidat tai vastaavat, kuten edellä. Nämä merkitään metsäsuunnitelmaan ja otetaan huomioon metsätaloutta harjoitettaessa. Vapaa ja tietoon perustuva ennakkosuostumus, eli tämä FPIC, tulee myös sieltä kansainvälisestä lainsäädännöstä. Ja standardiliitteessä 3 on kuvattu tätä prosessia, sen vaatimuksia. Tässä on muun muassa tämä kulttuurisesti sopiva lähestymistapa, eli käytännössä esimerkiksi otetaan huomioon poronhoidon vuoden kierto. Kuitenkin neuvottelut jollakin aikataululla tulee käydä, eli mikäli saamelaisia edustava taho ei halua neuvotella kohtuullisen ajan sisällä, tulkitaan, että se ei halua käyttää neuvotteluoikeutta. Suunnitelmat päivitetään ja kirjataan sinne sopimukseen näitä tärkeimpiä laidunalueita esimerkiksi ja poronhoidon kuljetus- ja kulkureittejä. Ja sitten on tärkeää, että kirjataan myös se, että kuinka kauan sopimus on voimassa ja miten neuvotteluja jatkossa tehdään. FPIC-neuvottelujen tarkoituksena on aina saada aikaan sopimus metsätalouden ja poronhoidon yhteensovittamisesta. Prosessi etenee hyvässä hengessä ja molemmat osapuolet ovat siihen tyytyväisiä. Mikäli kuitenkaan neuvottelut eivät johtaisi sopimukseen tai olisi todisteita alkuperäiskansaoikeuksien loukkaamisesta, aloitetaan ulkopuolisen koordinoima neuvotteluprosessi tai kiistojen ratkaisumenettely erikseen standardissa kuvatulla tavalla. Neuvotteluprosesseista huolimatta saamelaisilla ei ole velvoitetta antaa suostumustaan metsätaloustoimille. Standardin periaate 4 koskee yhteisösuhteita. Tällaisia yhteisöjä, joilla olisi tapaoikeuksia, jotka olisivat verrannollisia alkuperäiskansaoikeuksiin ja joiden suhteen pitäisi noudattaa FPIC-periaatetta, ei standardityössä ole Suomessa identifioitu. Kuitenkin periaate 4 velvoittaa myös paikallisyhteisöjen sosiaalisen ja taloudellisen hyvinvoinnin ylläpitämiseen ja edistämiseen. Eli periaate 4 kuuluu: organisaation tulee osallistua paikallisyhteisöjen sosiaalisen ja taloudellisen hyvinvoinnin ylläpitämiseen tai edistämiseen. Myös periaatteessa 4, kuten periaatteessa 3, standardivaatimukset ovat suhteessa metsäomistuksen kokoon. Eli valtiolla ja muilla julkisilla toimijoilla, seurakunnilla ja kunnilla käytännössä on hieman eri velvoitteet kuin L-kokoisilla yli 10 000 hehtaarin metsäomistuksilla. Ja sitten on muutamia velvoitteita, jotka koskevat kaikkia metsänomistajia.
Valtion, kuntien ja seurakuntien tulee harjoittaa metsätaloutta siten, ettei se aiheuta huomattavaa haittaa poronhoidolle myös muilla kuin saamelaisilla paliskunnilla. Eli saamelaispaliskuntiahan koski sitten periaate 3 ja periaatteen 4 alla ovat nämä muut paliskunnat. Valtion tulee neuvotella paliskuntien kanssa suunniteltaessa metsätaloustoimia, joilla voi olla olennaista vaikutusta poronhoitoon. Virkistysalueilla tulee ottaa huomioon virkistysarvot. Ja tämä rajaa hakkuita maksimissaan 2 hehtaariin Etelä-Suomessa tai 3 hehtaariin Pohjois-Suomessa, kun on kyse uudistushakkuualoista. Monikäytölle tärkeillä kohteilla, eli niillä kohteilla, joilla metsää käytetään aktiivisesti myös muuhun tarkoitukseen kuin metsätalouteen, on otettava huomioon ennakkotiedotus ja mahdollisuus mielipiteen ilmaisuun niille, jotka metsää käyttävät. L-kokoisen organisaation, mukaan lukien julkiset toimijat, tulee tarjota työmahdollisuuksia paikallisille asukkaille ja yrittäjille kilpailulainsäädännön puitteissa ja tukea paikallista taloudellista ja sosiaalista kehitystä. Kaikkia organisaatioita eli metsänomistajia tai heidän edustajiaan koskevat seuraavat asiat. Metsäautoteiden käyttöä ei tule perusteetta rajoittaa, mutta pätevä peruste esimerkiksi voisi olla jokaisen oikeuksien väärinkäyttö. Poronhoito tulee ottaa huomioon muun muassa säilyttämällä poroaidat ja välttämällä tarpeetonta maanmuokkausta. Mikäli metsätaloustoimiin liittyy erimielisyyksiä, niitä tulee aktiivisesti pyrkiä ratkaisemaan ja maksaa myös asianmukaisia korvauksia, mikäli ratkaisumenettelyssä tällaiseen päädyttäisiin. Ratkaisumenettelyn velvoitteet riippuvat jälleen metsäomistuksen koosta, eli valtiolla on oltava tarkemmin kuvatut menetelmät mahdollisten valitusten tekemiseen ja niiden käsittelyyn, kun taas pienemmissä metsäomistuksissa riittää valitusten dokumentointi ja myös niiden aktiivinen ratkaisu toki. Suomen lakia tulee toki noudattaa ja moni kohta tässä periaatteessa 4 liittyykin Suomen lain noudattamiseen, koska Suomessa lainsäädännössä on jo otettu huomioon suuri osa periaatteen 4 asioista. Tällaisia ovat esimerkiksi poronhoidon salliminen ja poronhoitopaikoille liikkuminen maastoliikennelain ja poronhoitolain mukaisesti, jokaisen oikeuksien kunnioittaminen ja kiinteistön omistajien oikeuksien kunnioittaminen. Tarkastellaan seuraavaksi periaate 5 eli metsästä saatavia hyötyjä. Periaate 5 käsittää metsästä saatavien hyötyjen, kuten esimerkiksi puuntuotannon tai ekosysteemipalvelujen tehokkaan ylläpidon siten, että niiden hyödyntäminen on mahdollista myös tulevaisuudessa. FSC-sertifioiduissa metsissä metsän erilaiset tuotanto- ja käyttömahdollisuudet on tunnistettava. Metsien monikäytön edellytyksiä on ylläpidettävä ja ne on metsätaloustoiminnassa tunnistettava, jotta metsänomistaja voi hyödyntää niitä itse tai saattaa muiden hyödynnettäväksi. Päivitetyssä metsänhoidon FSC-standardissa uutena on maininnat ekosysteemipalveluista. FSC-ekosysteemipalvelun väittämiä käytettäessä on noudatettava dokumentin FSC Pro 30006 vaatimuksia. M- ja L-kokoisilla metsätiloilla on standardin mukaan laskettava pitkän aikavälin standardin mukaan 20 vuotta kestävät hakkuumahdollisuudet. Metsätaloustoimet on myös suunniteltava niin, etteivät hakkuut ylitä pitkälläkään aikavälillä kestäviä hakkuumahdollisuuksia. XS- ja S-kokoluokan metsätilat laskevat hakkuumahdollisuudet saatavilla olevan metsävaratiedon mukaan ja toteuttavat hakkuut siten, että hakkuutasot ovat kestäviä pitkällä aikavälillä. Luonnontuotteiden keruu on sallittua jokamiehen oikeuksien perusteella, maanomistajan luvalla tai käyttöoikeussopimuksella. Sellainen luonnontuotteiden keruu, joka ei perustu jokamiehen oikeuksiin, on sallittua käytön rajoituskohteilla. Esimerkiksi metsälain 10 pykälän mukaiset erityisen tärkeät elinympäristöt, vain siinä tapauksessa, että se ei vaaranna kohteen suojeluarvoja. Organisaation valvonnassa olevalle
Ekosysteemipalvelujen ja luonnontuotteiden kaupalliselle korjuulle on laskettava kestävä korjuutaso parhaan saatavilla olevan tiedon perusteella. Toimenpiteiden positiiviset ja negatiiviset ulkoisvaikutukset on sisällytettävä yleissuunnitelmaan. Standardin mukaan paikalliseen arvonlisäykseen on mahdollisuuksien mukaan pyrittävä esimerkiksi suosimalla paikallista jalostusta tai palveluja silloin, kun niitä on saatavilla. Metsänhoidon tulee FSC-standardin mukaan siis olla kestävää, mutta myös taloudellisesti kannattavaa pitkällä aikavälillä. Sitoutuminen pitkän aikavälin taloudellisesti kannattavaan metsänhoitoon on osoitettava yleissuunnitelmassa. Yleissuunnitelman ja metsänhoidon FSC-standardin vaatimusten toteuttamiseksi on käytettävä riittävästi rahaa ja toteutettava investointeja. Päivitetyn metsänhoidon FSC-standardin 7. periaate koskee metsätaloustoiminnan suunnittelua. Standardi edellyttää sekä yleis- että metsäsuunnitelmaa. Yleissuunnitelma tulee olla organisaation toimintaperiaatteiden ja tavoitteiden mukainen suhteutettuna metsätaloustoiminnan laajuuteen, intensiteettiin ja riskiin. Yleissuunnitelma on toteutettava ja sitä on pidettävä ajan tasalla. Toiminnan ja suunnittelun dokumentaation on oltava riittävä henkilöstön ohjaamiseksi, sidosryhmien informoimiseksi sekä metsätaloustoimintaa koskevien päätösten perustelemiseksi. Metsätaloustoiminnalle on asetettava toimintaperiaatteita ja tavoitteita, joiden tiivistelmät on sisällytettävä yleissuunnitelmaan ja ne tulee julkaista. Todennettavia tavoitteita arvioidaan määrävälein. Metsätalousyksikön yleissuunnitelman tulee kuvailla metsätalousyksikön alueen luonnonvaroja ja selittää, miten suunnitelma täyttää FSC:n sertifiointivaatimukset. S-L-kokoluokan metsätiloilla metsäsuunnitelman tulee sisältää seuraavat asiat: metsikkökohtaiset puusto- ja maaperätiedot, metsikkökohtaiset metsänhoitotarpeet ja hakkuumahdollisuudet, toteutetut lannoitukset, kunnostusojitukset ja muut vastaavat toimet, tiedossa olevat valtakunnallisesti ja alueellisesti uhanalaisten sekä harvinaisten lajien esiintymispaikat, kartat, joista selviää kyseisen alueen metsävarat sisältäen, suunnitellut metsänkäsittelytoimenpiteet sekä kiinteistörajat ja aluetta koskevat suojelualueet ja korkean suojeluarvon alueet. Lisäksi M- ja L-kokoluokan metsätiloilla metsäsuunnitelman tulee sisältää myös tavoitteet metsien hoidolle ja käytölle. XS-kokoluokan metsätiloilla on metsäsuunnitelma tai metsänhoidon FSC-standardin mukaisessa metsäsuunnittelussa vaadittavat tiedot muuten dokumentoituna. M- ja L-kokoluokan metsätilat päivittävät metsäsuunnitelman vähintään joka 10. vuosi. XS- ja S-kokoluokan metsätilat tarkistavat ja tarvittaessa päivittävät metsäsuunnitelman vähintään joka 10. vuosi. Yleissuunnittelua ja toiminnan dokumentaatiota tulee päivittää ja tarkistaa määräajoin, jotta niihin voidaan sisällyttää seurannan ja arvioinnin tulokset, sidosryhmien osallistamisen tai uuden tieteellisen ja teknisen tiedon. M- ja L-kokoluokan metsätiloilla viranomaistiedot arvokkaista elinympäristöistä, uhanalaisten lajien esiintymispaikoista ja kulttuurihistoriallisesti arvokkaista kiinteistä muinaisjäännöksistä pyydetään vähintään 2 kertaa vuodessa ja tiedot päivitetään metsäsuunnitelmaan. XS- ja S-kokoluokan metsätiloilla saadut viranomaistiedot arvokkaista elinympäristöistä, uhanalaisten lajien esiintymispaikoista ja kulttuurihistoriallisesti arvokkaista kiinteistä muinaisjäännöksistä tallennetaan. Tiedot tulee pyytää ennen metsän käsittelyä ja tietojen pyytämistä useammin kuin vuosittain ei edellytetä. Kaikilla S-L-kokoluokan metsätiloilla metsätalousyksikön alueella tehdyt tai teetetyt toimenpiteet on kirjattava yleissuunnitelmaan. Yleissuunnitelman tiivistelmä tulee olla julkisesti saatavilla. Luottamuksellisia tietoja lukuun ottamatta muiden yleissuunnitelman olennaisten osien tulee olla sidosryhmien saatavilla pyynnöstä käsittelykustannuksen hinnalla. Julkisuusvaatimus ei koske puukauppatietoja eikä häirinnälle, keräilylle ja metsästykselle alttiiden uhanalaisten lajien esiintymätietoja. Eri sidosryhmiä tulee osallistaa suhteessa toiminnan laajuuteen, intensiteettiin ja riskiin, metsien käytön suunnittelun ja seurannan prosesseihin ennakoivasti ja läpinäkyvästi. Periaate 8. Seuranta ja arviointi.
Periaate 8. Hoitotavoitteiden saavuttamista, metsätaloustoimien vaikutuksia ja metsätalousyksikön tilaa seurataan ja arvioidaan ja suunnittelua mukautetaan saatujen tulosten perusteella. Yleissuunnitelman toteuttamista ja siihen kuuluvien toimintaperiaatteiden ja hoitotavoitteiden, suunniteltujen toimenpiteiden etenemistä ja todennettavien tavoitteiden saavuttamista on seurattava. Metsätalousyksikössä tehtyjen toimenpiteiden ympäristövaikutuksia ja sosiaalisia vaikutuksia sekä ympäristön tilassa tapahtuvia muutoksia tulee seurata. Seuranta toteutetaan laadunarvioinnin ja valvonnan avulla. Nämä voivat sisältää esimerkiksi omavalvontaa, asiakasseurantaa, laadunvalvontaa kolmannelta osapuolelta ostettuna tai viranomaisvalvontaa. Seurannan ja arvioinnin tuloksia tulee analysoida ja huomioida tulokset suunnitteluprosessissa. M ja L kokoluokan metsätiloilla seurannan tulokset otetaan huomioon yleissuunnitelman toteutuksessa ja päivityksessä. XS ja S kokoluokan metsätiloilla tunnistetut vaikutukset otetaan huomioon yleissuunnitelman toteutuksessa ja tarkistuksessa. Seurannan tuloksista on julkaistava maksuton tiivistelmä, joka ei sisällä luottamuksellista tietoa. Organisaatiolla tulee olla käytössä toiminnan seuranta- ja jäljitysjärjestelmä kaikille metsätalousyksikön tuotteille, joita markkinoidaan FSC-sertifioituna. Puun puukauppa-asiakirjoihin sekä luonnontuotteiden kauppa-asiakirjoihin kirjataan seuraavat tiedot: ostaja ja myyjä, kiinteistötiedot materiaalin alkuperän jäljittämiseksi, korjuun tai tienvarsitoimituksen ajankohta, puutavaralaji tai tuote, myytävän puun tai tuotteen tilavuus tai määrä, jos jalostustoimintaa tapahtuu metsässä, valmistusajankohta ja määrä, ja tieto, onko materiaali myyty FSC-sertifioituna vai ei. No sitten kaikista FSC-merkillä myydyistä tuotteista säilytetään myyntiasiakirjat tai vastaavat asiakirjat, jotka sisältävät vähintään seuraavat tiedot: ostajan nimi ja osoite, myyntipäivä, lajin yleisnimi, tuotteen kuvaus, myyty tilavuus tai määrä, sertifikaattikoodi, FSC-merkki, FSC 100%, FSC-sertifioituna myytyjen tuotteiden tunnistamiseksi. Dokumentaatio on säilytettävä vähintään 5 vuotta. Päivitetyn metsänhoidon FSC-standardin 10. periaatteeseen on koottu kriteerit metsätaloustoimien toteuttamisesta. Päivitetyn standardin mukaan metsätalousyksikössä tehtävien tai teetettävien metsätaloustoimien tulee olla yhteneviä FSC:n periaatteiden ja kriteerien sekä organisaation omien toimintaperiaatteiden ja tavoitteiden kanssa. Lähdetään liikkeelle metsän uudistamisesta. Metsän uudistaminen on toteutettava puunkorjun jälkeen joko luontaisesti tai keinollisesti niin nopeasti kuin olosuhteet sen sallivat. Uudistamisessa käytetään kasvupaikalle soveltuvia paikallisia puulajeja. Vierasperäisiä lajeja voi käyttää vain selkeästi ja vakuuttavasti perustellusta syystä. Luontaisia taimia suositaan, kun se on metsänhoidollisesti ja taloudellisesti perusteltu. Vierasperäisiä lajeja tulee käyttää vain silloin, kun tieto tai kokemus ovat osoittaneet, että vieraslajien haitallista vaikutusta voidaan kontrolloida ja hillitä tehokkaasti. Vierasperäisten siementen tai taimien alkuperä on dokumentoitava ja vierasperäisten puulajien esiintymistä on seurattava ja havainnot dokumentoitava. Mikäli vierasperäinen puulaji leviää merkittävästi istutusalueen ulkopuolelle, on ulkopuolelle levinneet taimet poistettava. Tämä poistamisvelvoite ei kuitenkaan koske Siperian lehtikuusta eikä Venäjän lehtikuusta. Geneettisesti muunneltuja organismeja ei tule käyttää metsätalousyksikön alueella. Metsänhoidon menetelmien tulee olla ekologisesti yhteensopivia kasvillisuuden, lajiston, kohteiden ja hoitotavoitteiden kanssa. Lannoituksesta. Lannoitteiden käyttöä on minimoitava tai sitä tulee välttää kokonaan. Mikäli lannoitteita käytetään, on osoitettava, että käytöstä on yhtä paljon tai enemmän ekologista ja taloudellista hyötyä kuin metsänhoidon menetelmistä, jotka eivät vaadi lannoitteita. Lannoitteiden käytöstä koituvaa haittaa ympäristöarvoille, mukaan lukien maaperälle, tulee myös estää, hillitä ja tai korjata.
Lannoitteita käytetään noudattaen metsänhoidon suosituksia. Sallittuja terveyslannoituskohteet ovat kohteet, joilla puusto kärsii osoitetusti ravinne epätasapainosta. Suometsamaiden tuhkalannoitus on sallittua. Suometsamaiden tuhkalannoituksessa käytettävä lannoite ei saa sisältää lisättyä typpeä. Sallittuja kivennäismaiden kasvatuslannoituskohteita ovat tuoreet ja kuivahkot kankaat. L-kokoluokan metsätiloilla kasvatuslannoituksia saa tehdä vuoden aikana korkeintaan 3% organisaation hallitsemasta metsäalasta. M- ja L-kokoluokan metsätiloilla kasvatuslannoituskohteet voivat pitkällä aikavälillä kattaa korkeintaan 30% metsäalasta. XS- ja S-kokoluokan metsätiloilla kasvatuslannoituskohteet voivat pitkällä aikavälillä kattaa korkeintaan 50% metsäalasta. Tarkastelu alkaa sertifikaattiin liittymishetkestä. Suometsien tuhkalannoitusta ei lasketa mukaan kasvatuslannoitusten pinta-alaan. Lannoitteiden käyttö dokumentoidaan ja haitallisia ympäristövaikutuksia ehkäistään. Jos haittoja ilmenee, niitä lievennetään tai korjataan. Lannoituksen vesistövaikutukset minimoidaan jättämällä lannoitettavan alueen ja vesistön väliin lannoittamattomat suojavyöhykkeet. Vesistöt, meri, järvi, joki tai lampi, lentovälitys 50 metriä, maakonelevitys 30 metriä. Purot ja tiedossa olevat lähteet 20 metriä, ojat 5 metriä. Vaatimus ojien suojavyöhykkeestä ei koske lannoittamista tuhkalannoitteella, joka ei sisällä lisättyä typpeä, eikä ojia, joilla ei ole suoraa vesistöyhteyttä tai yhteyttä vesistöön muun ojaverkon kautta. Helikopterilannoituksessa pyritään noudattamaan ojien väliin jäävien sarkojen suuntaista lentolinjaa. Lannoituksen suunnittelussa ja toteutuksessa huolehditaan siitä, ettei lannoituksella rehevöitetä metsätalouden ulkopuolelle jätettäviä kohteita. Tarvittaessa metsätalouden ulkopuolelle jätettävän kohteen ympärille jätetään lannoittamaton suojavyöhyke. Typpipitoisia lannoitteita ei käytetä ykkös- tai kakkosluokan pohjavesialueilla. Torjunta-aineet. Metsänhoidon FSC-standardin mukaan kemiallisten torjunta-aineiden käyttöä tulee välttää tai sen käyttö minimoidaan ja ensisijaisesti käytetään muita torjuntamenetelmiä. Juurikäävän torjunnassa käytetään vain biologisesti hajoavia torjunta-aineita, eli urea ja harmaaorvakkaliuosta. FSC:n torjunta-ainekäytäntöjen, eli FSC Pesticide Policy, FSC POL 30001, kieltämiä kemiallisia torjunta-aineita ei käytetä tai säilytetä metsätalousyksikön alueella, ellei FSC ole myöntänyt siihen poikkeuslupaa. Jos kemiallisia torjunta-aineita käytetään, niitä käytetään mahdollisimman vähän ja siten, että ympäristölle aiheutetaan mahdollisimman vähän haittaa. Torjunta-aineiden käyttö tulee dokumentoida ja käytön tulee tapahtua lainsäädännön vaatimusten mukaisesti. Torjunta-aineiden käyttäjillä on lain vaatimissa tilanteissa kasvinsuojeluainetutkinto. Kemiallisten torjunta-aineiden käytöllä ei saa aiheuttaa vaaraa ympäristölle tai terveydelle. Haittoja lievennetään tai korjataan siellä, missä niitä tapahtuu. Kemiallisia torjunta-aineita käytettäessä noudatetaan viranomaisten antamia ohjeita ja valmistajan antamia käytettävän aineen turvallisuusohjeita. Torjunta-aineita käsittelevät työntekijät ja urakoitsijat koulutetaan ja opastetaan niiden asianmukaiseen käyttöön ja varastointiin. Biologisten torjuntamenetelmien käyttö minimoidaan ja niiden käyttöä seurataan ja tiukasti kontrolloidaan kansainvälisesti hyväksytyn tieteellisen protokollan mukaisesti. Biologisessa torjunnassa käytetään vain alueella luontaisesti esiintyviä lajeja. Biologisten torjuntamenetelmien käytössä noudatetaan kansainvälisiä standardeja ja käyttö dokumentoidaan. Biologisten torjuntamenetelmien käytöllä ei saa aiheuttaa haittaa ympäristölle eikä muille kuin torjunnan kohteella oleville lajeille. Haittoja lievennetään tai korjataan siellä, missä niitä tapahtuu. Puunkorjuu ja luonnontuotteiden keruu toteutetaan siten, että ympäristöarvoja suojellaan, kaupallisesti hyödynnettävissä olevan tähteen määrää vähennetään ja vahinkoja muille tuotteille ja palveluille vältetään. Korjuu- ja keräyskäytännöt toteutetaan tavalla, joka suojelee ympäristöarvoja ja korkeita suojeluarvoja.
Korjuukäytännöt optimoivat metsätuotteiden ja kaupallisesti hyödynnettävien materiaalien käytön tavalla, joka täyttää asetetut hoitotavoitteet. Puunkorjuussa vältetään jäljelle jääville eläville puille, kuolleille puille, maaperälle ja taimille aiheutuvaa haittaa. Energiapuun korjuuta ei tehdä kuivahkoja kankaita ja niitä vastaavia turvekankaita karummilta kasvupaikoilta. Tämä ei estä lain metsätuhojen torjunnasta mukaista puunkorjuuta merkittävien sieni- ja hyönteistuhojen uhatessa, eikä laajoilta tuhoalueilta, joissa on kuollut suuri osa puustosta. Energiapuun korjuun työlajeissa tulee noudattaa kaikkia sovellettavissa olevia standardivelvoitteita. Energiapuun korjuussa jätetään tasaisesti korjuualalle jakautuneena vähintään 30% hakkuutähteistä. Kaikki yli 10 senttiä paksut pysty- ja maalahopuut jätetään korjaamatta ja niiden rikkomista vältetään. Korjuualalle jätetään korjaamatta yli 15 senttiä paksuja kantoja vähintään 25 kappaletta hehtaarilla. Savi- ja silttimailla jätetään korjaamatta yli 15 senttiä paksuja kantoja vähintään 50 kappaletta hehtaarilla, tasaisesti korjuualalle jakautuneena. Mahdollisuuksien mukaan jätetään eri puulajien kantoja. Halkaisijaltaan alle 15 senttimetrin kannot ja aiemmissa hakkuissa jääneet kannot jätetään korjaamatta. Juurikäävän saastuttamilla kohteilla on mahdollista poistaa kaikki havupuiden kannot. Kantojen korjuussa jätetään ojien ympärille vähintään 3 metriä leveä suojakaista ja kasvatettavien puiden lähimmät kannot jätetään korjaamatta. Kantoja ei korjata pohjavesialueelta. Ulkoilureittien kulkukelpoisuutta, metsästys- ja riistanhoitomahdollisuuksia sekä luonnontuotteiden keruumahdollisuuksia edistetään metsien monikäyttöedellytysten turvaamiseksi. Mahdolliset luonnontuhojen negatiiviset vaikutukset infrastruktuurille, metsävaroille ja yhteisöille arvioidaan metsätalousyksikön alueella. Metsätaloustoimilla lievennetään näitä vaikutuksia. Metsätaloustoimet, jotka aiheuttavat riskin luonnontuhojen esiintymistiheyden, jakautumisen tai vakavuuden lisääntymiseen, on tunnistettu. Metsätaloustoimia mukautetaan ja/tai toimenpiteitä kehitetään ja toteutetaan riskien vähentämiseksi. Infrastruktuurin kehittämistä, kuljetuksia ja metsänhoitoa tulee ohjata siten, että vesivarantoja ja maaperää suojellaan ja häiriöitä ja haittaa harvinaisille ja uhanalaisille lajeille, elinympäristöille, ekosysteemeille ja maisema-arvoille ehkäistään, lievennetään ja/tai korjataan. Maanmuokkausta tapahtuu kohteelle soveltuvalla menetelmällä. Käytettäessä maanmuokkausmenetelmänä aurausta tai äästystä muokkausjäljen syvyys yksittäisellä metsikkökuviolla saa ylittää 25 senttiä korkeintaan 10% muokkausjäljen pituudesta. Jätemateriaalit on hävitettävä ympäristön kannalta sopivalla tavalla. Metsätaloudessa käytettävien metsätaloutta varten hankittujen tai metsätaloutta harjoittaessa syntyneiden kemikaalien, säilytysastioiden, nestemäisten ja kiinteiden jätteiden hävittämisestä lainmukaisella tavalla on huolehdittava. Vaaralliset jätteet, esim. Polttoaineet, öljyt ja niiden säiliöt, pidetään erillään muista jätteistä ja toimitetaan lainmukaisesti hävitettäväksi. Polttoaineiden säilytys pohjavesialueilla on sallittu väliaikaisesti ainoastaan säiliöissä, joilla on tarvittava tyyppihyväksyntä ja jotka ovat lukittavissa polttoainevarkauksien ja ilkivallan estämiseksi. Säiliöiden on oltava varustettuja vuodon hallintaan tarkoitetulla valuma-altaalla, kaksoisvaipalla tai kaksoispohjalla. Nestemäisten voiteluaineiden väliaikainen säilytys on sallittua ilkivallalta suojattuna. Kiitos kun kuuntelit päivitetyn metsänhoidon FSC-standardin webinaarin ensimmäisen osan. Toisessa osassa käymme läpi periaatteen 6, ympäristöarvot ja vaikutukset, sekä periaatteen 9, korkeat suojeluarvot vaatimuksia. Päivitetyn metsänhoidon FSC-standardin ja standardin tueksi tehdyt materiaalit, kuten vanhan ja päivitetyn FSC-standardin vertailutaulukon ja standardin nettioppaan löydät FSC Suomen verkkosivuilta osoitteesta fi.fsc.org.